Ja oikein hyvää siitä vuorokauden aikaa. Minä ikinäkään katso tai kuuntele tätä. Minä olen Jouni Koistinen, tämä ajan halkeama podcast-tyylinen ohjelma uutisista, somen ilmeistä sekä vinkkeistä, mitä mulle tulee. Ja sen pitemmittä latina, että lähdetään liikenteeseen. Ja heitetäänpäs kuvaa tuohon tai videopätkä pyörimään. Ja Turkistahan tämä on. Ja joukkomielenilmaus sen jälkeen, kun tanskalais-ruotsalainen poliitikko Rasmus Paludan poltti Koranin, jopa YK on tuominnut hänet siitä. Ja tosissaan aikamoinen määrä tuli tuosta porua. Ja tosissaan pieni joukko ihmisiä järjesti tuon tapahtuman. Ja seuraavan uutisen, ja heitetäänpäs kuva tuohon noin. Yhdysvaltojen pitäisi siirtää Kiovalle pitkin kantaman ATACMS-ohjuksia, joilla voidaan iskeä muun muassa Krimin alueelle. Michael McCall, edustajahuoneen ulkoasianvaliokunnan puheenjohtaja, tämmöistä läppää. Ja hän huomatti, että ukrainalaiset olivat aiemmin menestyksekkäällisesti hallinneet kaikkia Yhdysvaltain toimittamia aseita. He voittavat, kun annamme heille sitä, mitä he tarvitsevat. Stingereiden kannettavien ilmatorjuntajärjestelmiä, Javelin panssaritorjuntajärjestelmiä, HIMARS monitoimiohjusjärjestelmiä ja senaattori lisäsi tähän. Ja sittenpä kerrotaan vähän tämmöistä kylmiä uutisia, niin tämän löytyy muuten hieman viileitäkin paikkoja maailmasta. Ja tällä hetkellä lämpötila tuolla Kiinan Heilongjiangin maakunnassa, on muuten helppo sanoa, laski tuohon 53 pakkasasteeseen, kohtuullisen kalsea paikka, mikä on siis kylmin koskaan mitattu lämpötila Kiinassa Kiinan historian aikana. Tosin eihän se nyt maailman kylmimpiä paikkoja ole, nimittäin maailman kylmin paikka on tuo Oymjakon, ja tiettävästi se on niin kuin Wikipedian mukaan maailman kylmin paikka, jossa asutusta sijaitsee. Pohjoisen pallonpuoliskon epävirallisena pakkasennätyksenä on pidetty miinus 79,1 astetta, joka on kirjoittanut nimenomaan tuonne Oymjakoniin, ja tuohan on tapahtunut 26. tammikuuta 2026, eli ihan jonkun aikaa tuossa Wikipediasta löytyy noita tietoja. Ja sitten mennään seuraavaan vähän tämmöiseen disinformaatio-uutisiin, mutta ei se haittaa, heitetään tuohon kuvat. Ja täytyyhän sitä vähän ihmetellä, miten kerkeävä tuo Putin on, koska hän on syypää niin Ruotsin maahanmuuttoon aiheutuviin ongelmiin, kuin sitten rokotevastaisessa ryhmissä levittäviin venäläispropagandoihin. Ja sitten heitetään takaisin tuo Aaltolan kuva tuohon. Ehkä Aaltola on alkanut lukemaan sittenkin MV-lehteä. No, ja tarkasti kun lukee vielä tuon Aaltolan postauksen, niin siitä huomaa kirjoitusvirheitäkin. Ja onkohan tuohtuneena kirjoitettu, kun ei ole oikein lukenut edes postausta. Hän on kuitenkin median suosikki ollut yhdessä vaiheessa seuraavaksi Suomen presidentiksi, siksi otan tämän esille tässä. Ja seuraavan uutiseen. Ja tosissaan Viro toivoo saavansa Euroopan rauhanrahastosta 400 miljoonaa euroa korvauksena Ukrainalle annetusta sotilaallisesta avusta. Eli rauhanrahastosta apua sodan ylläpitoon. Kuulostaa hyvältä. Aiemmin tuli uutinen muuten siitäkin, että Viro on siirtänyt kaikki nuo 155-milliset haupitsit tuonne Ukrainaan. Ja tuota tyhjiötähän koetetaan nyt paikalla näillä EU-rahoilla. Ja sitten toinen uutinen vielä tuosta Virosta. Viron ulkoministeriön mukaan Venäjän suurlähettilään pitäisi lähteä Tallinnasta samaan aikaan, kun Viron suurlähettiläs lähtee Moskovasta. Ja 24. helmikuuta alkaen Latvia alentaa diplomaattisuhteiden tasoa Venäjän federaation solidaarisuuden osoituksena Virolle, kertoo Latvian ulkoministeri. Laitetaan muuten vielä tähän kollaasiin lisää uutisia tästä näin, että EUn ulkoministerit muuten hyväksyivät 500 miljoonan euron uuden sotilasapupaketin Ukrainalle tuon Reutersista. Ja EU myöntää sen lisäksi 45 miljoonaa euroa lisää Ukrainan asevoimien sotilaiden koulutukseen Puolassa, ja tuon Joseph Borrellin juttuja. Ja Euroopan diplomaattinen päällikkö totesi, että Kiovan hallinnolle konfliktin aikaisemmasta lähtien on myönnetty sotilaallista apua. Nyt sen määrä on noussut 3,6 miljardiin euron. EU on muuten antoi vielä viime vuonna Ukrainalle tuommoinen 9 miljardia taloudellista tukea. Eli kohtuusummissa on hyvä kysymys, että mistä tätä rahaa löytyy koko ajan näin paljon.
Ja seuraavan uutiseen, heitetäänpäs kuvaa tuohon noin. Japanin pohjainflaatio on korkeimmillaan sitten vuoden 1981. Ongelmana on, että Japanin keskuspankki ei voi torjua inflaatiota, koska velkaa on jo liikaa. Sen on jatkettava odottamattomia joukkovelkakirjaostoja ja todellinen inflaatio on paljon korkeampi kuin ilmoitettu inflaatio. Japanilla on muuten suurin satsaus armeijansa sitten toisen maailmansodan, mutta eihän nämä tietysti liity millään tavalla toisiinsa. Ja sitten seuraava juttu, heitetäänpäs kuvaa tuohon noin, ja Brent-raakaöljyn hinta ylittää $88 tynnyriltä ensimmäistä kertaa sitten joulukuun, ja Lontoon ICE-pörssissä tämä meinaa Suomessa luonnollisesti sitä, että polttoaine kallistuu ja hinnat nousevat varmasti nousevat tuohon helmikuun 5. päivän jälkeen. Nimittäin Suomessa edelleen käytetään Ural-muuten laadun öljyä, josta jalostetaan polttoaineet Suomessa, ja se on lähes kolmanneksen halvempaa. Mutta eihän sitä kannata kertoa suomalaisille, kun saattaisivat suuttua siitä. Ja seuraava uutisen, ja oli muuten aikamoinen yllätys, kun rupesin tutkimaan tätä asiaa. Heitetäänpäs ensimmäinen kuva tuohon noin. Ja siinähän on F-35 keskiosa. Ja arvatkaapa, missä valmistetaan. No, Turkissa. Ja Lockheed Martin on nyt siirtänyt F-35 keskiosan tuotannon Turkista Saksaan, ja näin Saksa osallistuu ensimmäistä kertaa F-35 tuotantoon. Saksalaiset yritykset odottavat saavansa merkittäviä tuloja tästä tuotannosta, jonka Turkki on vapauttanut. Turkin tulot F-35 komponenttien tuotannossa olivat noin $12 miljardia. Tämä muuten löytyy tuosta. Nimittäin Lockheed Martinin sivulta löytyy ihan suoraan tuo kartta, niin sieltä löytyy Turkki, mikä valmistaa F-35 tai valmisti F-35 keskiosa. Itse olin ymmärtänyt, että nämä F-35 olisi valmistettu täysin Jenkkilässä, mutta alan ymmärtää sitä, miksi nämä muuten ei toimi niin kuin pitäisi. Itse nimittäin omistan turkkilaisen tuulivoimalain ja todellakin tiedän, että ne ei ole ihan niitä luotettavimpia, mitä on olemassa. Ja seuraavaan uutiseen. Heitetäänpä sitten tuohon noin kuva. Norjassa keskustellaan mahdollisuudesta siirtää Leopard 2 panssarivaunuja Ukrainan ilman Saksan lupaa, kuten Puola on ehdottanut. Norjalaisen median mukaan kokous pidetään tänä iltana, siis tänään. Kokous pidetään salaisia, joten sen aikaa ja paikkaa ei luonnollisestikaan kerrota. Myös mahdollisesti Leopard 2A4 mallinnuspanssarivaunuja siirretään, eli ihan ruvetaan siirtämään kunnolla. Ja minulle on muuten tullut useita viestejä, joissa kerrotaan juurikin Leopard-panssarivaunujen siirrosta esimerkiksi tuolta Parolasta moottoriteitä pitkin eteläänpäin sekä junakuljetuksista. Ja määrää on noin 10 kappaletta, kun kaikki laskee yhteen. Myös kuljetuskalustoa tai muuta niin sotilaallista kuljetuskalustoa on laveteilla vedetty eteläänpäin. En voi tietenkään mitenkään varmentaa näiden liikkeitä, mutta ajallisesti, jos mietitään, niin nämä sattuu aika hyvin kohdalleen just tuosta, kun puhutaan näiden panssarivaunujen luovutuksesta tai siirrosta tuonne Ukrainaan, niin nämä sattuvat kohdalleen. Mene ja tiedä, miten nämä sitten on. Onko jossain vaan sitten harjoitus, missä tarvitaan 10 Leopard-panssarivaunua plus muuta kalustoa. Ja Suomihan justi itse laittoi 590 miljoonaa euron arvosta tuonne sotilaallista kalustoa Ukrainaan, niin oliko nämä siinä? Ei voi tietää. Ja sitten mennään seuraavaan uutiseen, joka oli salaliittoteoria, mutta nyt jo ruvetaan kertomaan jopa verkkouutisissa siitä. Tuossa noin. Ja ylikuolleisuuden kehittyminen eri valtioissa, ja kuva on Eurostatilta. Ja lukema on yli 3-kertainen jäsenvaltioiden keskiarvoon nähden. Suomessa raportoitiin viime vuoden marraskuussa toisiksi eniten ylikuolemia koko Euroopan unionin alueella, Eurostat sanoo. Tilastossa on havaittavissa, että Suomessa ylikuolleisuus on ollut nousussa viime kesästä lähtien samalla kun koko EUn alueella se on keskimääräisesti laskenut. Nyt Suomessa ylikuolleisuus on yli 3-kertainen EU-keskiarvoon verrattuna. Ja verkkouutiset. Ja näistä on muuten puhuttu vaihtoehtomediassa pitkään, mutta tästähän on vaiettu ja siitä on sitten puhuttu salaliittoteoria. Mutta mennäänpä seuraavaan juttuun ja laitapas tuohon tuommoisen tilaston, ja tässähän on sitten ruplan arvoja, ja ihan sen takia kun Venäjän matkaaja olen, niin tätä niin kuin kerron, ja on hyvä tietää, millä tavalla ruplan arvo on kehittynyt ja laskenut ja noussut yömässä. Ja tänään
keskuspankin viralliset arvot on silleen, että dollarilla on saanut 68,63 ruplaa, se on pikkusen alentunut, juanilla 10,11 ruplaa ja eurolla 74,7 ruplaa. Eli nyt on niin sanotusti heikentynyt rupla euroon nähden. Ja pari kuukautta sitten muuten 1 eurolla sai vain 60 ruplaa, eli silloin oli tosi vahva tuo rupla. Ja kun katsotaan, tai vielä katsotaan, 2019 muistan, kun kurssi oli lähes 100 ruplaa eurolla. Tosin kävihän se kurssi, kuten näkyy tuosta tilastosta, niin viime maaliskuussa lähes 135. Löytyy toki korkeampiakin kursseja, mutta nämä ovat niitä vaihtokursseja, mitä tarjottiin. Mennäänpä sitten seuraavaan uutiseen, ja Fordistahan tässä on, ja tuohon noin. Ford alkoi vähentää 3200 työpaikkaa Saksan tehtaalla, ja tuo on TPA:n uutinen. Ja autoteollisuudella menee sen verran huonosti, batterivehkeet eivät myy, ja päästönormit ovat nostaneet noita polttomoottoriautojen kustannukset tappiin, ja energian hinta on noussut sille tasolle, että tuotanto alkaa olla kannattamatonta. Mutta eihän se, tai hyvinhän sillä Saksassa menee. Ja sitten seuraava uutinen liippaa aika lähelle kanssa. Nimittäin BBC hän kertoo, että Briteissä teollisuus menee penkin alle. Milloin massat muuten herää siihen, että Euroopan teollisuus on muuten ajettu alas ja siirretään konkreettisesti nytten muualle, mutta ei sitä saa kertoa. Ja sitten seuraavaan uutiseen. Kerroin tuosta Microsoftin irtisanovan porukkaa ja syykin löytyy. Ihmisiä aletaan korvaamaan tekoälyllä. Nimittäin Microsoft investoi useita miljardeja dollaria tuohon ChatGPT:hen, OpenAI:hen, ja tämä ilmoitus tuli muutama päivä sen jälkeen, kun yhtiö oli vähentänyt 10 000 työpaikkaa. Lisää tuosta voi käydä lukemassa disclose.tvstä, ja sinne kun kirjoittaa tuon ChatGPT, niin sieltä löytyy heti juttuja. Ja seuraavan uutisen. Yhdysvallat ja Israel käynnistävät kaikkien aikojen suurimmat sotaharjoitukset, CNN kertoo. Yhdysvallat ja Israel käynnistävät kaikkien aikojen suurimmat yhteiset sotaharjoitukset Iranin viestin lähettämiseksi. Ja tämä Juniper Oak 2023 nimellä kutsuttuihin harjoitukseen osallistuu 6400 Yhdysvaltain ja 1100 Israelin sotilasta, yli 140 hävittäjää, 12 laivaston alustaa ja tykistöjärjestelmiä molemmista maista. Kaikki sodankäynnin osa-alueet mukaan lukien avaruus ja elektroninen sodankäynti on mukana. Ja viimeinen uutinen tulee tässä näin. Ja tuohon laitetaan kuva. No, Virohan suunnittelee sulkevansa Suomenlahden Venäjältä. Ja Viro siis aikoo sulkea Suomenlahden Venäjältä. Viron ulkoministeri Urmas Reinsalu sanoopi tämmöistä. Viro suunnittelee ottamansa Suomenlahdella käyttöön rannikon rajavyöhykkeen, joka katkaisee Venäjän laivanliikenteen ja antaa maalle mahdollisuuksia tarkastaa venäläisiä sota- ja siviilialuksia. Mitäpä veikkaatte, mitä tuosta voi ruveta tulemaan? Ja tähän taas loppuu tämä meikäläisen lässytys ja otetaan huomenna uusi uutislähetys. Koistinen kuittaa kiittää. Jammara.